Crown Bones astui ensimmäisenä astutuskautena 1992 124 tammaa ja nousi heti Suomen siitosorjan kärkikastiin. Vuonna 1993 astutettujen tammojen määrä oli korkein sallittu, eli 150. Crown Bonesin ylivertaiset ravurin lahjat näkyvät nopeudessa. Ori on juossut USAssa 33 starttia, joista peräti 25 haamumailia. 15 kertaa ori on ravannut alle 13 vauhtia. Luontainen nopeus on tutkimusten mukaan varmimmin periyttävä ominaisuus, ja sitä Crown Bonesilla on. Crown Bonesin emä Dame Bones oli ikäluokkansa parhaita tammoja. Sen ennätys 12,7 syntyi 3-vuotiaana. Tamma voitti muun muassa Zweig Memorialin ja World Filly Trotting Derbyn. Dame Bones kuuluu maailman parhaaseen raviperheeseen. Sen emä Heidi Rodney on jättänyt 7 haamumaileria, mikä on lajissaan maailman ennätys. Muun muassa Joie de Vie on Heidi Rodneyn varsa. Crown Bones on Dame Bonesin ensimmäinen varsa. Toinen varsa, Corleone, on myös jo haamumaileri. Sen ennätys on 13,2 3-vuotiaana. Kokemus on osoittanut, että todelliset periyttäjät tulevat juuri poikkeuksellisen hyvistä emälinjoista. Crown Bonesin suku on ylivertainen missä tahansa seurassa. Crown Bonesia on arvostettu jo varsana, jolloin se oli selvästi kallein varsa Fall Classic -huutokaupassa. Kantakirjalausunto Suomessa vahvistaa asian. Crown Bones on kiistattoman hyvä hevonen, myös tyypiltään ja rakenteeltaan. Orin nivelissä ei ole irtopaloja ja terveydentila on muutoinkin moitteeton. Valitsemasi isäorin tyyppi ja rakenne periytyy varsoihin. Hieno hevonen jättää hyviä varsoja.
Eipä ihme, että varsat ovat hyvän näköiset, sillä edustaahan Crown Bones Speedy Crown Bonefish-yhdistelmää. Tämä yhdistelmä on parin viime vuoden aikana tuottanut tosi hyviä hevosia USAssa ja yhdistää mukavasti Speedy Crownin Neville Prideen. Crown Bones kilpaili kovassa seurassa 3-vuotiaana Grand Circuit-kilpailuissa ja 4-vuotiaana avoimissa lähdöissä.